Tervetuloa MC Raakape ja DJ Vastapallo Turmion Kätilöistä. Kiitos. Mä kuuntelin tuossa eilen vähän teidän Hoitovirhe-nimistä levyä, niin väistämättä tulee semmonen fiilis, että vähän pilkettä silmäkulmassaan, kun Teurastaja-biisissä sanotaan, että pyörii lihamyllyjä ja teurastaa pylly, niin kuinka paljon tässä hommassa on mukana huumoria? Ei minä tiedä, se on duunissa se mies. Kyllähän se on aika silleen huumorilla tehty sillä tavalla, että annetaan ilmittää, ei oo kaikki tarvi niin vakavaa. Itse ironia vähän viljellään siinä, koska ei nyt olla mitään synkimmästä päästä porukkaa kumminkaan. Teidän musassa yhdistetään konemusaa ja metallia ja yksi teidän esikuvista on ollut Rammstein. Teidän Hoitovirhe-albumi on nyt toka viikko albumilistoilla, niin mitä te luulette, onko niinku enemmän konemusajengi kuin hevarit niin löytänyt tämän levyn? Kyllä minä ainakin kuvittelisin näin, että konemusiikin kuuntelijat niin pystyy sen paljon enemmän paremmin sulattamaan, kuin että hevarille se on hirmu tärkeää, että se on sitten ihan vanhaa kun on heviä. Omistatte sitten muuten tänne Heavy Dance koko ajan? Ei on mulla. En onneksi omista, mulle tarjottiin sitä kyllä kaupassa, mutta vähän ajan kuuntelun jälkeen niin se oli kyllä aika kauhea. Se on dansen pilkkausta, sanotaanko näin. No, puoli ja toisin heavy ja dansen pilkkausta. Kyllä. Teidän kansissa on pelottavia instrumenttien kuvia ja te pukeudutte kumiasuihin lavalla. Ja sitten biisit kertoo veren roiskumisesta, niin minkälaisia asioita te oikein harrastatte? No grillaamista ja musisointia, käydään diskoissa ja... Ei mitään SM:ää tai niinku... Ei toiseksi. Ei vielä olla. Ehkä lavalla vois sitä nähdä jonkun. Näin. Kyllähän sitä lavalla on kyllä sitä SM:ääkin on nähty. Te esiinnytte tänään Tavastialla. Te olette ainoa bändi siellä ja Tavastia on tunnetusti semmoinen paikka, että se on aika vaikea saada täyteen. Minkälaiset odotukset teillä on illan keulasta? No ei nyt täytteen varmaan tarvikassa, kun puolilleen saisi. Pitää sille mahtua tanssimaan. Niin. Mutta kaikki siinä. Onko teillä jotain erityistä lavashowta luvassa siellä? Teillä on ilmeisesti aika iso pumppu kuitenkin. Joo. On siellä perkussiota ja muuta. En tiedä, tulet joutuu varmaan jättämään Tavastilla pois, että siellä ei saa minkäännäköistä kipinää pitää. Tanssijoita on 3 kappaletta. Ja... Täällä on kuitenkin aika iso ryhmä ottaa huomioon, että olette niin uusi bändi. Te olette vaan 3 keikkaa heittänyt aiemmin kerrattu. Se on aika äkkiä kasaantunut siihen. Tullut vaan yhden tämmönen idea ja kokeiltu sitä. Te kerroitte aikaisemmin, että teitä kiinnostaa enemmän just toi koneisto kuin esimerkiksi Tuska-festivaali, joka on metallimusiikin festari. Niin mitä te aiotte mennä katsomaan koneistossa? Mä en tiedä, pääsenkö itse sinne ollenkaan. Itekäs. Jos te menisitte, mikä siellä kiinnostaa? Luettele esiintyjä, en ole tutustunut listaan, mutta mieluummin sinne lähtisin kuin Tuska. Richie Hawtin ja sellaisia teknoa. Tai Streetsia. No Streetsia vois mennä kahteen. Okei. Te olette luvannut lahjoittaa meille meidän top 40 matkalaukkuun jonkin esineen. Te toitte tämmöisen puulaatikon mukana. Voisitteko te esitellä, mikä tää on tää vehje teille? Paras grillikausi on niin Turmion Kätilöt logolla varustettu lihanuija. Pitää tehdä paksuja pihvejä, se on sen verran painava, että jos ei tykkää lehtipihveistä, niin... Toihan näyttää kätevältä. Minä otan valokuvan, poseeratkaapa vielä sen kanssa. Kiitoksia pojat teille paljon, että pääsitte käymään top 40. Ei muuta hyvää Tavastian keikkaa. Joo, kiitos. Seuraavaksi katsotaan top 20, jossa on muun muassa Red Hot Chili Peppersin uusi live-levy.